Tervetuloa Lohikosken uutisiin. Tämä on historiallinen ensimmäinen lähetys. Tämän lähetyksen aiheena on SAK:n viimeinen niittikampanja, Timo Soinin toiminta ja Juha Sipilän kommentit siihen sekä keino, liha, keino, maito, keino, kananmuna. Twitter näyttää menneen sekaisin, tai mä tiedän, onko niinkään oikea termi sanoa, että Twitter on mennyt sekaisin, vaan Twitterin oikeistolaiset. Siellä jo ensimmäinen katsoja mietti, että mitä ihmettä, eikö ne aina ole ollut sekaisin. Sen saa jokainen tulkita, että kuinka sekaisin he ovat olleet, mutta nyt SAK:n kampanja tuntuu saaneen heidät todellakin vauhkoontumaan. Ja mistä tässä on kyse? Tuossa vieressä näette SAK:n hashtag viimeinen niitti kampanja Lentolehtisen. Se on saanut nämä oikeistolaiset vauhkoontumaan internetissä. Samat oikeistolaiset, jotka ovat hyökänneet ammattiyhdysliikettä kerta toisensa perään. Ja nyt on kaivettu vanhat kortit, puhutaan, että natsi-Saksassakaan ei olisi pärjätty tällaista propagandaa vastaan. Ja kyse on fake newsista ja kaikesta muusta. No, kannattaa tutustua tarkemmin, miten SAK argumentoi tätä asiaa, ja omasta mielestäni en ylläty näistä kommenteista. Oikeistolaiset hyökkää aina ammattiyhdistysliikettä vastaan, ja tässäkin tapauksessa olisi ehkä voinut ihmetellä, jos ei olisi syntynyt keskustelua, että joku tässä mättää. Nyt pitäisi olla uutislähetys siirrettynä suoraan työpaikkatasolle ja kysytty, miten työpaikoilla reagoidaan tähän asiaan. Käykääpä keskustelua, katsokaa tätä mainosta ja kommentoikaa. Tuttuja, jotka työpaikkatasolla vaikuttavat, ovat olleet tyytyväisiä, että ammattiyhdistysliike on reagoinut tähän. Jotkut sanoivat, että olisi pitänyt reagoida jo paljon aikaisemmin. Tokihan SAK järjesti mielenosoituksen tuossa keväällä ja siellä oli paljon porukkaa mukana, mutta toimintaa tarvitaan. Te muistatte Timo Soinin. Hänhän oli mies, joka esiintyi pienen kansan puolustajana ja johdatti puolueensa vaalivoittoon. Mutta mikä tässä oli mielenkiintoisinta, että kun Soinin porukat pääsivät valtaan, unohtui äkkiä pieni kansa ja alettiin talouskuria jauhamaan, potkimaan työntekijöitä ja näin, johon SAK:kin nyt reagoi. Ja mikä mielenkiintoisinta tässä on, jäljelle jäi vain ilkeä mies, joka ilkkuu kaikelle, mitä vasemmisto ja vihreät tekevät. Hän ilkkuu tasa-arvolle ja muulle. Ja esiintyy ulkoministerinä ollessaan abortin vastaisissa mielenosoituksissa. Ja mitä tekee pääministeri Juha Sipilä? Hänhän luikkii taas selän taakse ja osoittaa jälleen kerran, että tällä hallituksella ei ole ainakaan mitään tasa-arvoon liittyviä arvoja. Sen sijaan ainoa arvo, josta se tuntuu pitävän kiinni, on arvo pitää talouskuria ja arvo puolustaa Juha Sipilän miljonöörikavereita. Mutta herää kysymys sitten, että mitäs nämä sivistyskokoomuslaiset, jotka Twitterissä, Facebookissa ja medioissa sanoivat, että kysehän oli vain ulkoministeri Soinin omasta henkilökohtaisesta ajattelusta eikä hallituksen linjasta. Nyt kun oppositio ei ole esittänyt luottamusäänestystä hallituksen linjasta, vaan Soinin uskottavuudesta, niin ovatko nämä kokoomuslaiset vielä samaa vieltä vai luikkivatko he piiloon? Tässä nähdään, että onko heilläkään mitään todellista tasa-arvoa vai onko tässäkin tärkeämpää pitää hallitusta kurissa, jotta voidaan edesauttaa esimerkiksi tämmöisen irtisanomislain edistämistä. Tämän lähetyksen kolmas uutinen liittyy ruoantuotantoon. Me tiedetään, että on ollut paljon keskustelua siitä, että lihan syöntiä pitäisi vähentää. Suomalaiset syö jo erittäin paljon lihaa. Se näet tuossa vieressä, että kuinka paljon keskimäärin syödään lihaa. Se on paljon ja väestö kasvaa koko ajan. Meidän niin kuin maapallon kantokyky ei kestä siihen. Me kasvatetaan lihan syöntiä ja kasvatetaan peltojen määriä. Ja näissä onkin keksitty uudenlaisia keinoja. Suomessa on otettu ensimmäisiä tutkimustuloksia saatu tämmöistä bioreaktorista, jossa voidaan mikrobien avulla tuottaa maitoa. Eli jatkossa me ei tarvittaisi enää lehmää siihen väliin, joka syö ruohoa ja sitten sitä maitoa lypsetään lehmästä, vaan sitä voitaisiin tehdä tämmöisissä bioreaktoreissa. Ja näitä voisi olla sitten kaupunkeissa ja aavikolla ja missä tahansa, että on hyvinkin mielenkiintoinen tutkimussaavutus ja yhtä lailla on arvioitu, että myös kananmunan valkuaisesta pystytään se valkuaisen geeni
irrottamaan ja laittamaan sen mikrobeihin ja tuottaa paljon ympäristöystävällisempää ja toki myös eettisempää. Että siinä olisi niitä näitä samoja proteiineja, mitä kananmunassa on. Ja jo aikaisemmin on keinolihaa testattu ja sen testaus tulee yleistämään. Ja monenlaista muutakin, esimerkiksi puolukoita on kasvatettu tuolla laboratorioympäristössä. Ja samaisessa jutussa sanottiin, että ne ei maistu niinkään puolukoita, vaan enemmän ehkä vispipuurolta. Ja vispipuurohan on oikein hyvää, niin mikäpä siinä. Eli hyvää kehitystä, tiede voi auttaa tässä asiassa, mutta sitten taas tiedetään, että markkinatalous ja kapitalismi ei ratkaise ilmastonmuutosta, että me tarvitaan siihen yhteiskunnallista toimintaa. Ja tässäkin mä toivoisin, että yhteiskunnan rooli ei ole pelkästään näiden innovaatioiden kehittämisessä, vaan myös niiden innovaatioiden mahdollistamisessa, että ne on kaikkien ihmisten käytössä ja ne ei alisteta voiton tavoittelulle. Nämä oli Lohikosken uutisten historiallisen ensimmäisen lähetyksen 3 uutista. Me päätetään tähän. Oli vähän niin kuin uutista, joka harmittaa ja uutista, joka puhuttaa ja uutista, joka luo toivoa. Lohikosken uutiset palaa kanavalle jossain vaiheessa taas uudestaan. Kommentoi alle, mitä mieltä sä olit tästä uutislähetyksestä. Ja pim pom pam, me lopetamme lähetyksen tähän ja näin. Klikkaa sitä subscribe-nappia, jos sä et vielä tilaa mun kanavaa, niin tilaa jatkossa, niin Lohikosken uutisetkin pärähtää. Sun kanavalle pärähtää pelivideo ja kaikkea muuta, mitä milloin pusketaan. Tällä kertaa tällaista. Se on moi!